Välikuulumisia Banjon elämästä. Meillä on ollut pieni muuttorumba, ollaan muutettu uuteen kotiin ja Banjo on joutunut tässä tietysti sitten muuttamaan meidän mukana, vaikka just on totutellut siihen vanhaan kotiinkin. Meillä on tosi kivat lenkkimaastot tässä ihan lähistöllä. Tästä pääsee pellolle ja metsään ja kadulle ja hiekkateille ja on paljon uuskittavaa ja paljon koiria. Banjo reippaana aamulla. Odottelee, että miksei kaikki muutkin jo heräile. Banjon pitäisi opetella täällä uudessa kodissa kulkemaan portaita, mutta ne taitaa olla sille liian liukkaat. Tässä on Banjon yöpymismökki, jonka se sai mukaansa silloin omasta kodistaan. Yleensä se nukkuu täällä kyllä yötä, ainakin osan yötä. Täällä sillä on sen omat lelut, eli tuttu vinkurotta, jolla se tykkää leikkiä. Sitten täällä on semmonen lasten vanha pehmolelu, bulldog-koira, jonka päällä se tykkää nukkua. Ja sitten on tietysti Harri Hylje, jota on kiva rituuttaa. Todellinen nautiskelija. Ihana aurinkoinen päivä. Banjo! Tuus moikka! Tule! Meidän Banjo rakastaa aurinkoa ja lämpöä. Banjo! Mitä sä syöt sieltä? Ehkä tammenterho.